Tervetuloa mun makuuhuoneeseen. This is where the magic happens. Halipatsuipaa! Mä laitoin pystyyn tänne tällaisen mun oman kosmetiikkapöydän. Että mä pystyn tekemään myöskin kotona videoita. Plus mulla on uudet valot täällä. Mä kuvaan niitä teille sitten myöhemmin toisella videolla. Ne on ihan superhyvät. Joten toivon, että pidätte tämän videon valaistuksesta, koska minä ainakin suuresti nautin näistä. Ihanaa ystävänpäivää kaikille! Mä ajattelin, että nyt ystävänpäivän kunniaksi mä teen teille ystävänpäiväteemaisen meikin. Mä törmäsin tossa yksi päivä tällaiseen yhteen kuvaan Instagramissa. Mä laitan tähän teille screenshotin siitä. Mä harvemmin tykkään mistään niinku... Tiedätkö semmoisista meikeistä, joissa on jotain piirretty? Mä en hirveästi tykkää niinku piirtää mitään meikkeihin. Mä yleensä tykkään tehdä jo graafisia meikkejä, mutta mä en tykkää hirveästi piirtää niihin mitään. Mut tää oli aika lailla poikkeus. Mun mielestä tää on ihan järkyttävän hienon näköinen, kun tässä on nämä sydämet. Saa nähdä, mitä tästäkin tulee. Ihan ensimmäisenä aloitan pohjustamalla Smashboxin Primerizer tuotteella. Tässä on joukossa hyaluronihappoa, niitä primer kosteuttaa tosi tehokkaasti ton pohjan. Mun kohdalla esimerkiksi, kun mulla on tosi pintakuiva iho, niin ihan järjettömän tärkeetä. Seuraavaksi mä käytän samaa värinkorjausta, mitä mä käytin mun edellisellä videolla, Makeup Revolutionin Ultra Base Corrector Palette. Ystävänpäivä on kyllä jännä konsepti Suomessa, koska jotenkin tuntuu, että mun mielestä Suomessa ystävänpäivää juhlitaan nimenomaan ystävien kesken, kun sit taas Jenkeissä se on enemmän semmonen niinku parisuhdepäivä. Musta tuntuu, että meikäläisen ystävänpäivä tulee olemaan aika lailla vain ja ainoastaan erittäin työpainoitteinen. Mä voisin kyllä tapani mukaan tarjoilla jälleen kerran asiakkaille jotain sydämen muotoisia herkkuja. Mulla oli sama viime vuonna, se oli kivaa. Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. Nyt kyllä tehdään tälleen. Eikö tää ole tämmönen niinku hyvä ystävänpäiväinen rusetti? Sitten mä käytän Smashboxin Studio Skin meikkivoidetta. Mulla tää on sävyssä 1.0. Takas tää Smashboxin meikkivoide, niin tää on niinku tosi hyvä kuivalle iholle. Mulla on sekaiho, mulla tosiaan rasvottuu päivän mittaan otsa aika reippaasti. Mut sit mulla on niinku silmän aluset on tosi usein semmoset, että ne kakkuuntuu tosi herkästi just sen takia, että on kuiva iho, niin mä tykkään käyttää kuivalle iholle tarkoitettuja tuotteita, koska mua ei haittaa se rasvottuminen niin paljon kuin mitä mua haittaa se kakkuuntuminen. Sitten mulla on Anastasia Beverly Hillsin Contour Cream Paletti. Tää on light-sävyssä. Tämmönen hienovarainen pieni contour. Sitten mä käytän Bare Mineralsin Translucent Powder Duo-tuotetta. Tätä pystyy tilaamaan muun muassa Eleveniltä. Mä oon käyttänyt tätä ihan hurjan paljon, niin kuin näkyy. Tämä on matta. Tässä on vähän semmoista niin kuin shimmeriä, niin kuin näette. Siinä missä tää on ihan täysin matta. Ja mä käytän nyt tota mattaa. Sitten mä pohjustan mun luomet Smashboxin 24H-pohjustusvoiteella. Just tänään itse asiassa juttelin yhden mun seuraajan kanssa Snapissa. Hän kysyi, että onks mulla jotain, niinku, suositella jotain hyviä, mutta edullisia pohjustusvoiteita. Sen yksin HD Primer on tosi hyvää, mä tykkään siitä. Mutta tota, mun mielestä Smashbox kantaa tosi pitkälle primerina. Ja tää kestää ihan super pitkään, tää tuote. Jos sä ostat Smashboxin primerin, niin sä käytät sitä oikeasti vielä vuoden päästä sitä samaa purkkia. Nyt kun se on tehty, niin voidaan siirtyä päivän aiheeseen. Mä oon tykännyt Colourpopin tuotteista tosi pitkään. Mä muistan, mä tilasin niitä ensimmäisen kerran joskus yli vuosi sitten jo. Mulla on vielä jäljellä muutama niistä tuotteista, mitä mä silloin tilasin. Ne oli kaikki tällaisia Ultra Satin Lip-tuotteita, tämmöisiä pieniä. Ne on ihania, tää on ihan loppu. Tilasin tätä itse asiassa lisää. Nää pysyy ihan superhyvin mun mielestä huulilla. Nää ei kuivu täysin mataksi, eli ne jää semmoiseksi satiinipintaseksi. Mutta mulla oli synttärit tossa 8. tammikuuta ja sitten mä mietin, että mitä mä tilaan itselleni. Ja mä päätin, että nyt mä oikeesti ansaitsen tän My Little Pony -paletin. Nää on nimetty nämä kaikki värit ponien mukaan. Täällä on Butterscotch, Blossom, Starshine, Bluebell, Applejack, Skydancer, Minty, Flutterby, Twilight, Fireflies, Nuzzle,
ja Princess Sparkle. Mä en tiedä, että onks nää kaikki niinku vanhoja poneja. Mä tiedän, että ainakin Twilight on nykyään ja Applejack. Onks Butterscotch? En mä varma. Joka tapauksessa. Tää paletti on itsessään tämän näköinen. Ja näähän on siis näitä vanhoja klassisia poneja, joita itse on tullut katsottua silloin, kun oli muksu. Joten niin kuin, jotenkin tosi nostalgista. Mä kokeilin tätä jo kerran tätä palettia. Totta kai mun oli pakko päästä läppimään tätä. Täällä muutamat sävyt sen takia jo levinnyt. Mutta värit näyttää täältä. Täällä on yksi ihana duochrome. Se on tämmönen siniseen shiftaava. Täällä on 7 metallisävyä. Sen lisäksi 4 mattasävystä. Sen lisäksi mä tilasin Colourpopilta yhden irtoluomivärin ja tämän Gimme More Highlighter paletin. Nää on ihan superkauniita myöskin. Se irtoluomiväri on tämmönen tummempi punainen, jota tulee käytetty aina tosi paljon, joten mä ajattelin, että tätä on hyvä tilata lisää. Ne on tämmöisissä kivuissa purkeissa. Ja tää on oikeesti iso nappi. Tässä on paljon tuotetta. Luonnollisesti, jos sä tilaat paljon Colourpopilta, niin siitä tulee tullit. Muistaakseni mä tein jonkun semmosen, paljonkohan se tilaus sit yhteensä oli, kun on pakko mennä tsekkaa. $55.5. €55.44.87. Eli noin 40 eurolla ja mulle tuli muistaakseni 11 euroa tulleja siitä. Mua ei haittaa maksaa sen verran. Tässä oli kuitenkin 2 huulipunaa, irtoluomiväri ja highlighter paletti ja luomiväri paletti, joten 50 niistä kaikista vähän päälle yhteensä. Harmillista tässä on se, että meillä ei ole peiliä tässä paletissa. Ihan ensimmäisenä mä aloitan tällä Butterscotch-sävyllä, joten mä laitan tonne kulmaluulle. My little pony, my little pony. Tää on jotenkin söpön vaaleeta. Tää on niinku kivan värinen mun mielestä. Sitten mä otan tota Applejack-sävyä. Wow. Nyt kun me tehdään se sydän, niin se pitää nostaa aika korkealle toi sävy. Se pitää mennä niin kuin aika lailla melkein kiinni tonne kulmaluuhun. Tää levittyy niin nätisti. Kattokaa miten nätisti tää häivyttyy. Sitten laitetaan tota samaa sävyä tonne liikkuvalle luomelle. Tän jälkeen mun pitää laittaa tota Twilight-sävyä, eli siis tosi tummaa, kumpaankin silmäkulmaan. Ja jatkaa sitä hiukan tonne cut creasein päin. Twilightia. Pakko sanoa, että tää on niinku maailman hankalin meikki häivyttää, koska niinku kameran näytöltä niin tää on ihan ok. Sitten katsot täältä, niin herranjumala, tuolta vielä. Täältä vielä, kaikkialta vielä. Tässä meikissä häiritsee kyllä ihan hirveästi se, että mulla on toi toinen luomi laskeutuu niin kuin tosi paljon alemmas kuin toi toinen. Aika lailla tasainen kyllä. Sitten me siirrytään Mineralogy-peitevoiteeseen. Sitä saa tällä kertaa ottaa aika paljon tuohon kädelle. Sitten mä otan yksin tämmöisen peitevoidesiveltimen. Mä rukoilen kaikille My Little Pony jumalilta nyt voimaa, että mä saan niin kuin tästä tällaisen yhteneväisen. Oh my god, aika paljon. Onkohan toi typy käyttänyt tähän jotain, tiedätkö, muottia? Jos joku olisi pari vuotta sitten sanonut mulle, että mä teen tämmösiä meikkejä, mä en olisi ikänä uskonut sitä. Otetaan sävy Butterscotch. Painellaan sitä tuohon päälle. Sitten mä korjaan tällä Morphen E35-siveltimellä, joka on tämmönen ihan mini maalinen. Niin korjaan tota rajaa. Samalla siveltimellä vielä toi alaluomi. Valkoinen eyeliner saattaisi toimia hiukan paremmin kuin peitevoide, niin kuin tässä tapauksessa. Okei, tää alaluomi ainakin levisi ihan tuhottoman pahasti. Ei kun korjaus puuhii! Nyt on kummallakin puolella. Mulla on outo olo. Mulla ei ole ikinä mitään näin niinku... Mä käytän paljon värejä, mutta mä en oo ehkä niinku ihan kuitenkaan näin ekstra. Tänään käytetään liimaa.
glitterin kiinnityksessä, koska mä en nyt luota yhteenkään primeriin, että ne oikeasti pysyy niinku noiden alueiden sisällä. Glitterinä mä käytän Make Up Foreverin tällaista Diamond Powder 01 sävyistä. Tää on ihan superioonan näköistä, katsotaan. Glitterliimana mä käytän Kissin tätä basic-liimaa. Mä en ikinä käytä tätä ripsiliimana. Tämä on huonoa ripsiliimaa. Tämä ei ole sitä ripsiliimaa, mitä käytän. Minä käytän tätä ripsiliimaa. Ei. Kyllä. Ei. Kyllä. Ei. Kyllä. Mä saan joka päivä snappeja, kun te ootte käymässä esimerkiksi Stockmannilla. Ja kysytte, että onks tää sitä liimaa, mitä sä käytät ripsi? Ei. Mä käytän tätä liimaa pelkästään glitterien kiinnittämisessä. Mut joo, se jää valkoiseksi, joka tarkoittaa sitä, että se ei sovellu ripsien kiinnittämiseen. Ihana! Jos sä rupeat tekemään tätä meikkiä, niin sun pitää vannoa käyttäväs glitteriä. Mä teen seuraavaksi kulmat ennen kuin mä rupean laittaa ripsi, ettei oo sitten ripset tiellä, kun mä teen kulmakarvoja. Mä lisään vielä kontouria, koska tätä ei näy. Mä käytän edelleen Crown Cosmeticsin kontorpalettia. Mä ostin näitä 2 jenkeistä. Highlightina mä käytän tästä Colourpopin I Like Your Face -paletista. Kyllä mä menen tuolla vaaleimmalla sävyllä. Mä käytän NYX Matte Liquid Lineria tonne ripsirajaan. Ja sit mä laitan Revolutionin Awesome Lash -maskaraa. Mä käytän taas eBaystä ostettuja ripsiä. Huulipunana mä käytän kans Colourpopin huulipunaa. Tää on nimeltään Ultra Satin Lip Paraguda. Ne on ihania nää Colourpopin nää tuotepakkaukset. Mä huomasin, että tosta kuluu siis nopeammin kuin Jeffreystä toi nimi pois, joten kannattaa pitää mielessä. Siinä tämänkertainen meikki. Toivottavasti tykkäsitte. Jätä kommentti alas, että mitä pidit videosta. Daddy kiittää tästä videosta ja me nähdään seuraavalla videolla.